Olisiko nyt? Siellä. Tadaa. Onko se Jee, nyt, onko se nyt niinku, nyt no, se on, nyt se on niinku onko se nyt täydellinen. niinku oikein päin? Hassu, kun, Nyt tää on niinku hassu. ihan täydellinen. Sä oot vinossa vaan, joo, mutta eikä tässä Jaa, selvitä. no eipä Se on siinä. niinku Ai, näin. kato just joo, nyt mä oon jäänyt Niin, päin. Mutta nyt joo. aina, sä oot niinku ihan, me ollaan samaan suuntaan ainakin mun koneella, tai sitten me ollaan niinku ylös alas, niin olisihan sekin visuaalisesti vähän kiva. Eikö tämä ole tätä taiteilijan uutta niin kuin arkea, että me joudutaan olla omat teknikkomme ja IT-tukihenkilömme ja kaikki muu, kun pitäisi vaan saada tehdä sitä taidetta rauhassa. On totta kai ennakkosuunnittelussa ja muussa väliraportoinnissa, niin etänä pystyy tekemään nykyään tosi Mm. paljon juttuja, mikä on tosi jees, koska kyllä se nyt kuitenkin, että näkee toisen naaman niin on vaan meille ihmislajille jotenkin ominainen piirre, että vaikka välillä on tietysti pientä viivettä ja Ja että näin. ei ole ihan sama. Katsekontaktin löytäminen on tosi hankala, mutta se me pystytään kuvittelemaan No näin se, onneksi. näin se on. Näin. Eikö tämäkin voi todista, että vaikka tällaiset niin kuin etäyhteydet on ihan tosi hyviä, niin ei mikään oikeasti voi korvata sitä, että ihmiset tapaa toisiaan ja luo asioita yhdessä ja kokee asioita yhdessä. No se on just varsinkin näissä meidän teatterihommissa, niin kyllä se on face to face ja yleisön kanssa ja yhdessä leikkimistä. Yksin voi leikkiä tiettyyn pisteeseen saakka, mutta sitten sitä tykkää kuitenkin saada yleisöä sille. No Näin eikö se varmaan lapsillakin on. Äiti tuu kattoon, äiti isi tuu kato, katsomaan? niin Mm, siitä se lähtee. Kyllä se mullakin on lähtenyt Playmobil-leikeistä joo. nämä teatterihommat, että aina kun saa pianoismallin eteen, niin sitä muuttuu ihan pikkulapseksi ja siinä on hauska pyöritellä ja olisiko näin ja sitten tämä tulisi täältä ja sinä pussaisi Meillä on ollut samanlainen tai lapsi, jotain muuta. paitsi että se olin minä ja syvä ikkunalauta ja kaikki mun tuollaiset pienoishahmot. Ja ne teki aina jouluna joka ilta joulukulkueen ja siellä sitten kasettisoittimesta soi random joululauluja. Ja sitten ne aina teki sellaisen shown. Mutta nyt sä saat ohjata ihan eläviä ihmisiä. Mitä Ah, teidän harjoituksiin kuuluu? Sä oot siis Tero Heinämäki, meidän juurihoitoesityksen ohjaaja. Teillä on nyt, no niin, suurin piirtein ollaan puolessa välissä. niin. Puolessa välissä suurin piirtein ollaan joo, ja sille hyvässä vaiheessa mä tykkään yleensä pistää aika nopealla vauhdilla homman asemiin niin, että saadaan niinku kropat liikkuu ja vähitellen ajatuksetkin, että päästään tekstistä irti ja päästään niinku kommunikoimaan, katsomaan sitä, että mitä siellä tilassa tapahtuu ja mitä ihmisten välillä tapahtuu ja mikä se tilanne on, toiminnan suunta. Sellaisia perusjuttuja, niin siitä pääsee tosi nopeasti kattoon, että mikähän tässä on päälause ja mitähän tämä henkilö sit oikeasti tahtoo ja näin poispäin. Ja sitten mä katson tietysti, että mistähän tämä esitys voisi kertoa. Niin. Toki mä suunnitellessa tiedän jotain, mutta tietysti mullakin tulee tässä jo parin vuoden päästä 30 vuotta ammatissa, niin toki mäkin olen oppinut luottaa tilanteeseen ja heittäytyy niin kuin soppaan mukaan niin, että heitä sinne omat mausteet ja katso mitä tapahtuu ja bongaan sieltä juttuja, mitä näyttelijät tarjoaa. Sitä se parhaimmillaan on ja tällä Varkaudessa on kyllä tosi mahtava heittäytyvä porukka, että ollaan päästy hyvin vauhtiin ja nyt on tämmöinen vähän tarkentava vaihe, korjataan solmuja ja sitten koitan helpottaa näyttelijän työtä. Tämä on hauska teksti, tietysti tämä niin kuin, Nousiaisen niin kuin puheenparsi ja välkkykomedia niin kuin myöskin niin kuin välillä hieman vakavan draaman äärellä on riemastuttavaa, että tietysti tässä kun juuria etsitään, ollaan vähän kodittomia ja isää kaivataan, niin siinä törmäyskurssilla, kun sitten lopulta tässä on kolme sisarusta loppumatkassa niin seikkailemassa, niin siinä
siinä on melkoisia törmäyskursseja sitten kuitenkin. Mikä on elämää, mikä on komediaa, mutta draama siellä pitää olla pohjalla kuitenkin vahva. Ja sitä me tykätään teatterissa katsoa, miten ihminen käyttäytyy, toimii, oppiiko se mitään koskaan. Mhm. Mhm. Pieniä Mut, kysymyksiä. kyllä, joo. Mutta juuria tässä hoidetaan. Muutama kivulias juurihoitokohtaus on, missä ihan hammasta hoidetaan, mutta muuten tämä on aika tervehdyttävää niin kuin juurien hoitoa. Eli ihmiset pääsee vähän omista bunkkereistaan kohtaamaan toisia ihmisiä ja huomaa, vaikka ollaan erilaisia, niin oppivat toisiltaan miten voidaankin löytää yhteisiä säveliä ja tulla toimeen. Ja mun mielestä se on tässä maailman ajassa ajankohtaisempaa taas kuin koskaan, mutta että semmoista Näinpä. tervehdyttävää vaikutusta siitä, että ihmiset löytää toisensa. Ja teatteri on paras paikka tehdä näitä tarinoita, kohdata yleisöä ja kohdata toisemme ja olla yhdessä. Onko tämä se, joka houkutti sua tässä näytelmässä kanssa, just tämä ihmismäisyys ja sukutarinat, vai oliko siinä vielä lisää asioita, jotka puhutteli? Ää, No osittain riemastutti tietysti lähestymistapa. Tämä lähtee kivasti niin kuin yleisökontaktista, että hei, mä oon näyttelijä tämä, mitä me tänään kerrotaan, on tästä kirjasta. Eli tässä on semmoinen kerronnallinen niin kuin taso, mikä lähtee yleisön tasosta ja yleisökontaktista. Eli hyvin niin kuin tasa-arvoisesta lähtökulmasta. Siinä on ehkä jotain vähän hieman semmoista niin kuin stand-up-henkistä tai tämmöistä, kuitenkin stand-up ehkä tämmöisen nykyajan, tai on se jo vanha ilmiö Suomessakin, mutta tämmöisen, niin kuin missä oikeasti kohdataan ja kuunnellaan yleisöä ja leikitään yleisön kanssa, niin tämä yksi, plus tietysti sitten tämä juurien etsiminen, hoitaminen. Mä itse tykkään reissata kanssa ja usein se reissaaminen niin kuin palauttaa siinä omassa arjessa itsensä jotenkin niiden perusasioiden äärelle ja huomaa, että mistä on kotoisin ja mistä tykkää. Ja totta kai itse hakee taiteeseen vaikutelmia, vaikutuksia reissaamisesta, mutta näiden kombinaatio niin kuin tavallaan tämä komediallinen käsittelytapa ja sitten tämä niin kuin draamallinen pohja, niin kuin isän etsiminen, joka on hieman tämmöistä dekkarijuonta myöskin. Joo. Eli tässä on, jos katsotaan Suomen teatterikarttaa, niin Agatha Christie on aika monessa paikassa, niin tässä on myös vähän tämmöistä dekkaritasoa, että miksi isä lähti ja ahaa, hei, meillä on sisar myös Thaimaassa, eikös lähdetä sinne ja sitten tämä, samalla kun tätä vyyhtiä, tätä niin kuin draamaa paljastellaan, niin ihmiset kohtaa toisensa ja sitten kun tässä on 3 hyvin erilaista ihmistä, vaikka se on sama isä niin tämä niin kuin kulttuurien törmääminen ja miten voidaan yhdessä elää niin tässä maailmassa, vaikka ollaan erilaisia. Hmm. Tässä näytelmässä, vaikka heillä on tietysti suomalaiset juuret, niin voi tietysti niin kuin liittää näihin maailman tapahtumiin, missä nyt tietysti kansakunnat liikkuu ja muukalaisten maahanmuuttajien kanssa niin kuin opetellaan olemaan yhdessä. Ja hyvä muistutus tässäkin draamassa kuitenkin, niin kuin me itse asiassa kun lähdetään Ruotsin kautta, niin me törmätään suomenruotsalaisiin duunareihin, niin kuin Thaimaassa myöskin sitten duunariosastoa Australiassa. Suomalaiset on lähtenyt etsimään parempaa elämää ihan yhtä lailla kuin monet muutkin kansakunnat ja ovat löytäneet paikkaansa monesta paikasta, sulautuneet, niin kuin tuoneet oman mausteensa. Niin kuin, mun mielestä tämä on maailmassa rikkautta. Me voidaan oppia koko ajan uusia juttuja ja tietysti kieli kehittyy mukana ja muuta, mutta että suomen kieli on tässä Miikalla kyllä hienoa ja rikasta ja älykästä ja hauskaa. Nyt on pakko kysyä sulta, että ootko tutkinut omia sukujuuria? Isän puolelta sukututkimusta on
tehty ihan tonne 1600-luvun puolelle ja siitä on koostettu vuosikymmeniä sitten jo jonkinlaista niin kuin, nivaskaa. Ja tietysti se on hauska, että siellä on aika vahvasti, ei niinkään teatteri, mutta musiikki-ihmisiä ja toisaalta sitten taas joku elokuvaohjaaja Joo. ja rallikuskeja. Mutta niin kuin monenmoista, mutta tietysti kun mennään niin kauas, niin ollaan tavallaan niin kuin tosi vahvassa sukupuussa, jossa on sitten jo haaroja vaikka kuinka ja äidin puolellakin sitten on tehty sukututkimusta kans aika pitkälle ja julkaistu kirja, että itselläni on niin kuin Hämeessä isän puolelta ja äitin puolelta tuolla Etelä-Pohjanmaalla ja kyllä ne on hauskoja niin kuin omassa tarinassa, että aika pitkälle koki olevansa hieman hidas hämäläinen, mutta sitten kun Seinäjoelle muutti, olin siellä ohjaajana joitakin vuosia tuossa muinoin, niin kyllä sitten yhtäkkiä toi eteläpohjalainen, niin semmoinen rehellisyys ja jämäkkyys niin nousi siinä, että kyllä niin kuin, totta toinen puoli, että sukujuuret antaa osviittaa ja mahdollisuuksia tulkita itseään, olla hieman toisenlainen, löytää itsestään uusia puolia. Ja tietysti ohjaajana, kun tässä on aika monessa Suomen kolkassa kanssa kaupunginteatterissa vierailuja vapaissa ryhmissä, niin aina mä tykkään, niin kuin täällä Varkaudessakin, niin kuin fillaroida ympäriinsä ja käydä uimahallissa ja ruveta pappojen kanssa rupatteleen, että täällä toisin kuin Helsingissä, jossa ihmiset ei hirveästi kattele toisia, johtuen varmaan siitä, että väkeä on niin paljon, että ei voi millään niin kuin, tutustua kaikkiin, mutta niin kuin Varkaudessakin niin kuin heti huomaa, että ihmiset katsoo, että kuka toi on, mä en tunne tota. Ja sitten jos vähän avaa suunsa, niin siinähän me rupatellaan sitten. Ja se on aivan mahtavaa. Sehän on niin inhimillistä ja hyvä kuin vaan voi olla, että olemme läsnä ja huomaamme toisemme ja olemme kohteliaita. Ja siitä tulee hyvä olo. Ei se tarvitse kuin kaupan kassalla sanoa kiitos ja hyvää päivänjatkoa ja kiitos samoin. Nämä voi olla tärkeitä hetkiä. Toisille ne voi olla niin kuin ainoita hetkiä, missä sä kohtaat toisen ihmisen, niin voi Juman kautta, jos kaikki menee automaatiksi. Että nämä on niitä hetkiä, missä ihmiset lataa itsensä niin kuin pienistä yhteyksistä toisiin ihmisiin. Että hei, me olemme tässä ja nyt. Tämähän palaa oikeastaan siihen, mistä aloitettiinkin, että tämä ihmisten välinen kohtaaminen, miten tärkeää se on. No se on joo, ja teatteri on hieno väline kyllä niin aina ei ole ihan väliä sillä, että onko se nyt esitys ihan priimaa, koska iso osa siitä esitystä on vaan sekin, että on ihmisten parissa ja nauraa yhdessä. Joku vähän niiskuu tuolla, aha, sitä koskettaa, joo, mä ymmärrän. Siis niin kuin, että me vaistotaan, tajutaan niin paljon pikkuasioita, kun me ollaan yhdessä, että sitä ei aina ihan tajuakaan. Joo. mutta että se on osa niin kuin katsojakokemusta ja sitten tietysti tekijänä justiinsa, niin totta kai pohtii sitä, että mitä on, mitkä kussakin esityksessä nyt sitten on niitä keinoja, että se yhteys syntyy esityksen alussa mielellään heti niin, että okei, te ihan tosissanne kerrotte tätä storia, no tämä on tämä tyylilaji ja okei, joo, että mihin te nyt viette, mä lähden mukaan, niin se on jatkuvassa pohdinnan aihe ja tässä tapauksessa niin on tosi kiva. Mä tykkään tämmöisestä teatterileikkiä, vaikka en halua, mitä leikki on niin usein lapsellista, mutta
ehkä tämä aika, jos mikä, nyt niin kuin kaipaakin näiden niin kuin uhmaikäisten niin kuin aikuisten niin kuin tappelua seuraessa, niin tekee mieli palauttaa mieliin, että ehkä leikki ja leikkisyys, kaikki ei ole aina niin sammarin vakavaa, vaan me voidaan niin kuin myöskin oppia ja kuunnella toisiamme. Niin tämä on se teatterileikki tässä tapauksessa, joka on niin kuin suoraa kerrontaa ja hieman visuaalisesti viitteellistä, mutta se antaa sitten taas niin kuin mielikuvitukselle mahdollisuuksia niin kuin katsojalle ja siinä tuossa tekemisessä myöskin löytää erinäköisiä niin kuin assosiaatioketjuja ja tapoja, että hei, käytetäänkö nämä elementit tässä uudestaan, käännetään nämä ympäri ja täältä löytyy tämä ja semmoista etsimisen iloa ja löytämisen iloa myöskin. Koska teillä on tosi paljon roolihahmoja esityksessä, mutta näyttelijöitä on vaan 6. Onko näin? Niin Joo, kyllä. millaisella mielikuvituksella ja leikillä te saatte kaikki nämä roolihahmot nyt henkiin? No siis totta kai siinä nyt sitten puvustuksella on iso osa siinä, mutta tässä näytelmässä nyt, koska tässä myöskin on sitten tavallaan niin kuin, aika paljon näytellään ulkomaalaisia ja tavallaan semmoisia niin kuin maahanmuuttaja tai tämmöisiä niin kuin vähemmistöä edustavia hahmoja, niin ollaan lähestytty näitä henkilöitä hyvin maltillisesti niin, että niitä ei hirveästi mitenkään alleviivata eikä niin kuin tyypitellä, vaan tehdään mahdollisimman pienesti. Eli sitten nämä 3 päähenkilöä, jotka nyt sitten on niin kuin 2 suomalaista ja 1 suomenruotsalainen, niin heidän kustannuksellaan me voidaan sitten nauraa, koska silloin me nauretaan itsellemme eikä vähemmistöjen edustajille. Eli sitten osittain näillä näyttelijöillä, joilla on useampi rooli, niin he saa tehdä muutamat tyypit, jotka on enemmän suomalaisia ja sitten vähemmän tyyppejä, eli sitten näitä ulkomaalaisia. Kyllä. Eli semmoinen rajaus ja sitten niin kuin tosiaan puvustus ja maskeeraus. Eli siinäkin sitten pienet sivuhahmot vähän ronskimmin ja sitten draaman kannalta tärkeimmät henkilöt piirretään sitten vähän enemmän sydämellä. Mutta tietysti se korostaa myöskin tätä leikkiä, että nyt toi on toi ja niin, onko toi se sama näyttelijä ja wow, okei. Sehän sopii Niin sehän on osa sitä leikkiä, mikä on hauska yleisöllekin myöskin, että tässä me luodaan vaikutelmia. Kyllä, ja sehän on osa tätä esityksen tyylilajia myös, niin kuin sanoit, että aloitetaan sillä, että hei, minä olen se näyttelijä ja nyt me kerrotaan tällainen tarina yhdessä, että jotenkin me muistetaan kuitenkin koko ajan, että ollaan teatterissa ja seurataan teatterissa näitä tapahtumia, mutta se on yhtä totta kuitenkin, vaikka me muistetaan tämä asia. Joo, nimenomaan. Ei tämä nyt ihan ehkä brehtiläistä vieraannuttavaa niin kuin Ei yhteiskunnallista ihan. draamaa ole, mutta sitä sukulaista kuitenkin, että ollaan tietoisia siitä, että toiset esittää ja toiset on katsomossa, mutta sitten välillä viedäänkin niin kuin vähän syvemmälle sinne niin kuin esityksen ja teemojen niin kuin äärelle ja sitten taas kevennetään, eli yritetään olla vähän ovelia sille, että ihmiset ei ihan tajuakaan, niin kuin, että mihin heitä välillä viedään, että ei tämä nyt ihan leikkiä ja pelleilyä ole niin kuin koko ajan että silleen semmoista niin kuin maagista realismia kanssa niin kuin tässä leikitään. Pitää kysyä sulta, kun sä oot tämmöinen aikamoinen kulttuurialan moniosaaja ja tekijä, että onko sulle joku taideala lähimpänä sydäntä vai pitääkö kaikkien olla läsnä? No siis ohjaaminen on mun ammatti ja tietysti ihana, että tämä on niin kuin intohimo homma jonka äärellä niin on aina kiitollinen, koska tiedetään nyt tämä kulttuuripolitiikka on ollut mitä on ja ajat on
kovat, että itsellä on nyt vuodeksi eteenpäin töitä. Se on ollut aika lailla freelancerin tilanne aina, että tavallaan niin kuin pitää olla läsnä ja nauttia tästä hetkestä ja tulevaisuudesta ei tiedä, että siinä mielessä niin kuin se on ihan hyvä, olkoon yhteiskunnallisesti ajat mitkä vaan, niin tavallaan se tässä hetkessä ja perheeni ja ystäväni ja työni vaihtelee ja nyt reissataan tonne ja tänne ja nautitaan hetkestä vastuullisesti, niin teatteri tietysti, mä oon musiikin parissa, niin alkanut kitaraopinnot muinoin ja lauluhommia, että mulla on tietysti tässä nyt viimeisen 10 vuoden aikana mä oon ottanut noin musahommat takaisin ja niin kuin, tavallaan työkalupakkiin ja saanutkin tehdä kulttuurista vanhustyötä ja erinäköisiä niin kuin musaprokkiksi ja säveltänyt lastenteatteriesityksiä 3 musiikit ja muuta, että toi musiikki on semmoinen, mikä niin kuin on ehkä semmoinen niin kuin intohimo-juttu, josta onneksi olen nyt saanutkin taas apurahan yhden rautatieaiheisen laulusarjan tekemiseen, kiitos Cordeliin, No niin tämmöisiä niin kuin pitkän ajan haaveita ja unelmia niin kehittyy tuossa rinnalla, mitkä sitten myöskin vähän työllistää ja toisaalta niin kuin ruokkii sielua vähän toiselta kantilta. Mä en ole mikään kuvataiteilija koskaan ollut ja en ole piirtämisestä niinkään innostunut, mutta mulla on jo teakin ajolta asti mä oon huomannut, että mua on innostanut kävellä näyttelyitä läpi välillä hitaammin, välillä nopeammin. Joskus saan jonkun visuaalisen idean tai hahmon tai sitten vaan niin kuin teatterihommiin, mutta joskus vaan ihmettelen itsekseni, että tommostakin on. joo. Ja muuten klassikoiden ääressä on niinku kiva olla ja välillä on niinku kiva ihmetellä, että en kyllä ymmärrä, mutta ei mun tarvitsekaan, niinku toi on hieno. Eli tämä taiteen ymmärtämisen kysymys, että ei kaikkea tarvitse ymmärtää, että se että on tässä ja läsnä ja aistit auki, voi nauttia väreistä ihan mistä vaan niin tavallaan, että sekin on ollut kiva oppia, se antaa kaikkien elämään ja taiteeseen, mutta sitten joukkueurheilulajit, nyt Varkaudessa jääpallo on joskus ollut ilmeisesti vähän isompi laji, että nyt ei ole päässyt niin kuin mihinkään matsiin, mutta aina kun on jossain vierailemassa, on niin kuin kiva johonkin paikalliseen palloseuraan niin kuin tutustua ja siitä kautta Kokkolassa kävi Hermeksen matseissa ja Hyvä Hermes. Joensuussa Kataja koriksesta innostui silloin siellä ja samoin Kouvolassa korista ja pesistä ja Raumalla lätkää ja tietysti Tappara on ollut pienestä pitäen niin kuin se mun juttu, niin sekin, että pääsee siitä lätkästä milloin futikseen ja milloin mihinkin muuhun, että urheilu myöskin semmoisena niin kuin live-tapahtumana, jossa ollaan läsnä ja jännitetään, että kuinka tässä käy, niin kyllä nämä kaikki esitykset on niin kuin samanhenkisiä, että pääasia, että ihmiset kokoontuu ja ilostuu ja pettyy ja jatkaa taistelua niin elämässä kuin katsomoissa muuta, niin se yhdessäolo näkyy siinäkin, sen tärkeys. Joo. Urheilu on myös kulttuuria, tärkeää kulttuuria sellaista. Ehdottomasti kulttuuria, sitä ei saa unohtaa. Kaikki, mikä tekee meistä ihmisistä ihmisiä ja kertoo siitä, millaisia me ollaan, niin se on osa tätä. Tosi ihanaa kuulla Kyllä, kyllä. tätäkin puheenvuoroa, koska niin usein Mm. urheilu ja kulttuuri pistetään vastakkain, ja eihän se ole ollenkaan tarkoitus. Ei Niin ne ajattelen, ole kaksi joo, ääripäätä. siis siitä ei ole hirveän paljon aikaa, kun esimerkiksi niin kuin komedia ja farssi ei ollut taidetta ollenkaan. Eli tavallaan semmoinen hyvin
fundamentalistinen niin kuin ajatus siitä, että mikä on oikea taidetta, niin ihan yhtä lailla, jos muutenkin niin kuin sopeudutaan ja oppimaan hyväksymään erilaisuutta, niin mun mielestä taidekentän sisällä myöskin, että huumori voi olla tärkeä osa ihmisen elämää ja myöskin sisältyä taiteeseen, ja mun mielestä urheilu on ihan yhtä lailla kulttuuria, osa meitä ihmistä, se on syntynyt meidän tarpeesta. Mm. Ehkä ei niinkään, jos se estää nuoria miehiä lähtemästä sotaan, että kamppaillaan niin kuin sääntöjen sisällä paremmuudesta, niin se on siinäkin mielessä niin kuin parempi. Ja ehkä myös teatterissa voidaan hakea semmoista yhteisyyden tunnetta, joka auttaa meitä ymmärtämään niin kuin itseämme ja toisiamme niin, ettei meidän tarvitse ruveta niin kuin räyhäämään somessa esimerkiksi. Niin, nämähän olisi kauniita ajatuksia, että taiteella ja kulttuurilla voisi olla tämmöisiä vaikutuksia, että me ymmärrämme itseämme ja toisiamme paremmin. Tuo kiteyttää kaiken tämän, mitä me ollaan juteltu tähän No mennessä. mut jees. Mä kysyn sulta vielä, että miten sun Joo. työpäivä jatkuu ja mitä tapahtuu työryhmän kanssa nyt tästä eteenpäin? Illalla jatketaan toista näytöstä mennään. Tässä meillä on 3 harjoituspäivää. Tässä mennään 10 sivun pätkissä, tarkennetaan ja sitten toinen näytös läpi loppuviikosta sitten torstaina, sitten ollaan taas askeleen pitemmässä sitten tuossa kokonaisuuden kantilta. Että Ei muuta kuin tervetuloa yleisölle sitten muutaman viikon päästä. kiitos, tervetuloa, nautitaan. Oikein Yes. hyvää päivää jatkoa sinne sulle ja Kiitos samoin. Kalle. Hei, Kiitos. skål. Skål, Yes. skål. Skål.